Moi ja tervetuloa seuraamaan taas Daily Vlogia. Nyt on... Apua, mikä päivä nyt on? Torstai. Miksi mä en muista päiviä? Torstai. Joo, mä sanoisin. Mä oon nyt lähdössä mun isoveljen ja sen naisystävän ja mun kummitytön kanssa Koivuniemen herraa, mikä on tämmönen niinku kotieläintila tuolla jossain lähellä Poria. Mä en tiedä, onko se niinku Siikasis, Ahlasis. Mä en tiedä missä se on, mutta ehkä se selvii. Mitä kuuluu? Onko sä autossa? Nyt me tultiin täyttämään tämmöstä, mikä tää oli, merirosvopassia. Jiri täällä laittaa taiteellisen näkemyksen oikein tähän piirustukseen. Kyllä on hieno. Terve! Terve! Täältä löytyi Jenna lempparit eli possut. Herätys! Mä en kesko niin on niin lempeä näköisiä. Me saatiin tuolta tommoset näkkileivät, mitä vois syöttää eläimille. Janni söi se kokonaan jo. No, onneksi meillä on muitakin. Peukaloitusarmi tiukasti kiisaa ylhäältä, niillä lukitaan se maito alas ja muilla puristetaan kämminkin. No. Hyvä, taas uudestaan auki ja peukaloitusarmi ylhäältä. Janni, oliko hyvää? Sulla on ihan kaakaoviiksetkin. Tästä saa hakea ensin kaakaojauhet tuohon mukiin ja sit käy lypsämässä. Et sä Jenna uskaltanut maistaa? Ei tällä kertaa. Niin, on maistanut aikaisemmin. Kyllä se tuo kaakaojauhe kans menee, mut sit kun juo sillä just pelkiltään, niin se on kyllä aika semmoista. Mut aika vieraantuneet ihmiset kyllä on niinku todellisuudesta tai silleen, että just jotain maitoa jostain kylmäkaapista juo ihan mielellään, mut sit tolleen niin se jotenkin tuntuu ällöttävältä tai oudolta. Voi ei! Äiti on laitettu hihnaa, mut muut saa olla ihan vapaa. Ei ne varmaan lähde äiti luot. Kuttu. Voi ei! Janni varoitti, että syö koko hitää. No niin pehmeitä. Ne varmaan syö. Söi se. Varmaan enemmän maito ihmisiä vielä. Nää pienet vaan nukkuu täällä. Jäätelötauko. Mä valitsin mikä tää on tofulaini. Päärynäjäätelö, koska vegaani ja myös kahvi. Onks Jiri ollut hauskaa? Kuulla. Mikä on ollut hauskinta? Traktoria. Se oli kyllä aika hyvä. Jiri ei uskaltanut meidän ponikärryajelua, kun se pelkästään se poni jaks vetää sitä. Jiri yrittää hullua temppua heinähyppelyhuoneessa. Hän kävelee nuoralla täällä. Paitsi että se joustaa niin paljon, et sä osaa. Ei toi oikein onnistunut. Onko hauskaa? Täällä on aika söpö prinsessa huussi. Meinaatko se käydä potalla? Täällä on niin kirkasta, että mä en pysty tähän. Täällä ei edes paistele aurinko, tai se tulee tuolta pilveä takaa, mutta silti mä meinaan sukaistua. Mutta me tultiin tuolta Koivuniemen herrasta, Muumaasta. Ja mut heitettiin tähän kirjuriin. Ja mulla on täällä asiakaskuvaukset. Ja sen jälkeen mä menen säveltää Henrin kanssa meidän näytelmää varten Annikselle. Olemme nyt Henrin kanssa hississä. Miltä tuntuu? On tää nyt jännää. Tää ei puhu kun menee kellarista. Joo, me mennään siis nyt säveltämään. Toivottavasti me saadaan jotain järkevää aikaiseksi. Ja... Mä laitan vähän tapeltua pianon kanssa sen olemattomuuden kanssa, kun ei tunnu. Jep, siis tuolla kellarikerroksessa on piano, mutta se kellarin avain on nyt tällä hetkellä jossain hukkapiilossa.
Me ei päästä siinä viimeksi, kun me oltais tultu säveltämään, niin me yritetään mennä tänne kakkoseen. Täällä pitäisi olla piano, mutta se on vissiin tosi epävireinen. Miten niin voi rakastaa niin paljon, että antaa maailman vaan räjähtää. Onhan pihvi hyvä, mutta vois edes yrittää. Toi sävellyshetki meni lähinnä silleen, että mä istuin ja laitoin Instagram-kuvaa, koska meidän projektilla on nyt Instagram, käykää seuraamassa. Tän nimi on Teatteritaide-paska. Tää lähti sellaisesta inside-läpästä, mutta se on nyt jäänyt. Täällä on nyt ensimmäinen kuva, me päivitellään tän sitten meidän prokkiksen juttuja, niin käykää seuraamassa Instasta tätä. Mä saavuin kotiin. Me oltiin siis siellä Koivuniemen herras tai Muumaa, se on nykyään vissiin nimeltään. Sitten mä menin ottamaan semmosia lapsikuvia. Ja sit mä menin säveltää vielä Henrikaa ja mä oon ihan poikki. En jaksa. Ja nyt tää viikko ja ensi viikko ihan sairaan kiireisiä, koska meillä on harkkoja melkein joka päivä. Sitten on esimerkiksi porispere ja 2 hääkuvaukset ja joka päivä jotain. Kyllä tää tästä. Musta tuntuu, että mä en kuvaa ehkä tänään enää mitään, joten kiitos kun te katsoitte videon ja nähdään taas ensi videossa. Jos teillä on muuten jotain toiveita, että mitä videoita haluaisitte, että mä teen, älkää ehdottako maideita, koska nämä mun videot periaatteessa on vähän niinku maideita. Mä teen näitä melkein joka päivä. Ja rutiinit ja tällaiset ei ehkä ole mun juttu tai tavallaan. No, miettikää mitä te haluaisitte multa nähdä. Tosi paljon voi olla jotain erikoisempia ja laittakaa kommentteihin. Moikka!